Morjesta. Tulikin pieni videotuotantotauko tuossa viime viikolla viettyä ihan vahingossa. Tuossa oli kelit oli silloin niin pehmeät silloin pari viikkoa sitten, niin ei viime viikolla sitten oikein löytynyt kohteita, niin uoteltiin sitten koko viikko tuossa noin, että alkaa vähän pakastamaan. Keli pakastamaan, että pääsee taas tekemään järkevästi puita johonkin. Täältä nyt löytyi sitten tämmönen firmamailta taas tällainen harvennushakku. On ihan hyvä ohe silleen. Tähän hätää kyllä. Tässä on vähän kuusikkoa ja tuossa vasemmalla puolella jo vaihtuu heti männiköksi tää mehtä. Ja maasto on tällaista vähän vaihtelevaa. Rinteitä on vähän ollut ja kallion laitoja niin sanotusti. Nythän tää keli näyttää ihan silleen niinku oivalta, että pakkasta on muutama aste ja lunta ei oo satanut vielä tän enempää ja toivottavasti ei nyt sitten sataskaan. Pitäis nyt tätä vähän kovempaa pakkasta vielä, niin saatais kunnon talvikelit sitten näin hakkuisiin. Mutta se tuo maa ei kyllä oikein taas jäävyt, kun jos lunta nyt sitten taas tulee heti hirmuisesti. Toisaalta jos tää nyt menee ihan samalla lailla kuin aikaisempina vuosina, niin tässä voi tulla vielä näitä notkahuksia lisääkin sitten näiden kelien suhteen. Eli saattaa vielä mennä plussalle ja lössähtää kelit vielä uudestaankin, mutta katsotaanhan nyt. Mitä siellä onkin näitä oksillakin? Se oli niin pieni, että siitä ei tullut kuitua ees. Tässä tuo. Tää pitäis mennä tuonne lähelle järven rantaa tää savotta. Tästä kyllä joutaa vielä toinen pois. Tää vaikka tuo kuormaani. Sen verran pitkään tuli tuossa aukkoja tehtyä paljon, että meni taas yksi päivä vähän silleen niinku ihmetellisesti. Että mitenkäs tätä harvennusta nyt niinku tehtiinkään. Minusta ei tuu enää. Lähinnä sitä niin, että aina ihmettelee pikkasen, että mikä se nyt oikein harvuus onkin. Että tästä otetaan vielä yksi mänty kanssa pois. Keskellä oleva iso. Siinä on hirmuinen mutka tuossa 3,5 metrin kohdalla. Niin sehän joutaa varmaan sitten tuosta välistä pois. Eikös me saada tää järkevästi tehdä. Katkenut nyt ihan nöyrästi. Hirmuisen oksani oli. Kyllä se nyt tippuu ihan tuohon kuusikuituun, kun se on viereen, niin pikkasen nostaa hajurakoa tuohon noin.
jatketaan tänne eteenpäin. Kahvelakin tossa noin, kun iski niin sanotusti kakkoshätää eikä ollut konnessa paperia, niin oli pakko lähteä käymään tuossa lähihuoltsikalla. Onneksi sinne ei ollutko tuosta varastopaikalta niin semmonen pari kilometriä. Mutta tältä metästä oli tuonne auton luokse semmonen kilometri kyllä, että tuli semmonen pieni päivä lenkkikin samalla. Sitä joskus käy niinkin, että on pakko lähteä. Että se on vanha sanonta pitää paikkansa, että hätää ei lue lakia, että silloin lähettävä kun hätää tullaan. Pari tukkia, jos tuonne väliin johonkin saas kuijut. Mahtuuko tästä nyt menemään vai otetaanko tää kuusi vielä tästä pois eestä? Hyvä avumatto tuo kuusen juurelle. Vähän tästä näyttäis pääsevän. Hirveen lähelle tuo kala kyllä menee tuosta koneesta tuohon noin. Harvenneltavasti tää kohta, kun se laho ei näytäisi olevan. Kokeillaan tuostakin. Voi ehkä just hätäässä ei tulla kuitu. Se saattoi olla alta alamitta, mutta kouraa otin, niin tehdään nyt sitten sekin. Ketju on aavistukset ottanut kiveen. Tää oli jo aluperin, kun mä otan aukkoja tehdessä aina. Vaihoin noita ketjuja silleen niin, että jos oli himppasen tylsä, niin mä laitoin sen tuonne talteen ja sitten tällä harvennuksella. Olen kulutellut sitten ne sellaiset pikkasen tylsät ketjut. Mä asun, että niitä terottelee, jos ei sopko pikkasen vaan tylsää. Että tietysti tää nyt on vähän tällaista järeä puustosta. Harvennusta jo, niin kun tuli yksi iso mänty, niin sehän jo tuntuu, että ei se oikein katkaise sitä kunnolla, mutta tämän kokoisia kuusia, niin ei kyllä huomaa yhtään mitään, että onko siinä edes tylsyyttä. Tehdäänpäs tänne toiselle puolelle. Saisiko tuon nyt tuosta välistä otettua tähän lähtöön? Tulehan nyt alas tässä lahokin kattoon. Sitten latva tuohon kuusin juurelle ja täältä joutaa nämä pari vielä kanssa.
voi tulla 2/3 kiinni. Tulihan siitä ihan hyvin kiinni. Tuossa on laho, niin tehdään nyt tuolta pääsee. Eilen oli jotenkin hirveän vaikeeta tekeminen, ei tää nyt oikein ole vieläkään luontevaa. Ei mikään tässä mitään. Nyt pienen paussin jälkeen niin vaikeeta olevinnaa taas, mutta... Aha, nyt se ei sitä saanut ollenkaan poikki sitten. Taas olla jotain muuta välissä nyt siellä niinku... Ei edes yrittänyt sahata. Tuo pitää ottaa vielä tuolta. Mennään eteenpäin. Sitä vois kyllä ottaa ton ison männyn välistä, niin tulee vähän tää kohta harvennettua. Tän kokoinen puukin nähtävästi katkesi vielä suhkot nöyrästi nähtävästi. Ja sitten otetaan nämä 2 puusta tästä ja onkohan meidän mentävä sitten oikea puoli muista uraa tuonne eteenpäin. Heitellään nyt vaikka tuonne puun juurelle tuolatva. Tälläkin palstalla on aukkokin tuossa vieressä, mutta en tiedä antaako ne hakata vielä sitä nyt tähän lähtöön, vaan kun tää pelkkä harvennus tässä hakkuvuorossa tällä kertaa. Siinä on lahova. Mikäs me tehdään tää lahova? Tuohan se on varmaan yritettävä tehdä. Ja sitten 6 kuijut. Tuone. Tuo on just sen näköinen, että siitä ei tukko mäntykuitu, mutta kokeillaan. Tässä nyt meinaa olla näitä oksia vähän eessä. Kameran eessäkin välillä. Lahova siinäkään, siitä ei tukko 1 kuitu. Otas taas tuo eestä pois, tässähän. No, nous melkein pystyy takaisin. Tästäkään ei tukko mäntykuitu. Tähän se pitää ottaa tää mänty, niin tästä saadaan mäntykuitu ja sitten tuossa maa tasaa. Siitä 1 tukkikin saatiin tehtyä.
siellä näkyy tuo nauhapuu jo. Me voitaisiin tehdä vaikka tuolta päin. Tuohon kasaan. Tehdään tuohon pienen kuusen taimen viereen tää kuitukuuset nyt sitten. Siitä voidaan tehdä se tuoni ja tuolta ei tiedä tulla taas kun mäntykuitua noista kahdesta kuusesta. Tuohon. Sitten otetaan tuo kuusi. Sehän meinaa ruveta kuopsuttamaan. Viime viikko meni vähän silleen odotellassa, että milloin sitä tarvii töihin lähteä, mutta ei sitä soittoa sitten tullut koko viikkona. Ei nyt kerinyt paljon lomalle taas suunnitella mitään, mutta vieläkin se on laho. Mites nyt? Näinhän se menee tällä alalla nää. Tulee tällainen pakollinen loma. Sitä on vaan nöyryttävä ja oltava kotona niin sanotusti. Onneksi niitä nyt oli pitämättömiä pekkaspäiviä oli sitten vielä niin paljon, että ei tarvinnut palata paljon. Nytkö se meni kiveen tuo vaikka tästä? Joo. Tietty vaihto jo. Ketju vaihtoo lähettävä. Käyn vähän hakemassa tuolta. Mikäs täällä suhisee täällä? Joo, varmaan penki ilmaletku kohta paskana taas. Mikähän sitäkin ottaa kiinni tuota takanta, kun se on yhden kerran korjattu. Niin. Se onkin mukava projekti, joutuu ton penki irrottaa, että sen saa vaihtaa. Tuosta otetaan taas semmonen vähän tylsä ketju. Solomussa se on ainakin aika mukavasti. Nyt. Sitten homma jatkuu.
mukavasti lähtee oksakoon pientä pakkasta. Rapse käy vaan. On se otettava tämäkin tässä. Oikealla puolella iso mänty ja vasemmalla puolella kiinni. Ja se joutaa tuoppoon. Siitä on varmaan otettava tuo välistä tuo iso mänty kanssa pois. Tuolta otetaan tuo kuusi vielä. Tuolta otetaan tuoppien välistä. Tää joutaa tää pientä liikkuu. Kanssani ei jää liian tiukaksi tää mettä. Tässä välissä tää mänty tästä nytten sitten. Tulee tuonne vasemmalle päin, kun lähtee jatkaa tätä harvennusta, niin tossa nyt ei kyllä hirveen paljon myöskään ole harventamista. Vaan sitä jotain yritettävää ottaa, että saadaan se harvennetun näköiseksi sitten. Taitaa olla kuiva. Joo, siitä ei tehdä mitään, mutta... Otetaan tuo tuolta välistä. Otetaan tämä tästä. Tämä on vähän laholla. Näkyy jo kanto. No, ei enää. No. Tässä tuleekin maan rajaa tulla vastaan ihan kohta silteen. Varmaan tehtävä tähän kulmaukseen sellainen pisto. Tuossa kappuussa ei ole latvaa oikeastaan ollenkaan. Ja tältä kohdaltahan se on paras tehdä tuo pisto sitten tuohon noin. Tulee liian jyrkkä kääntyminen muuten tuolta vasemmalta. Joo, miehet ei oikein rakasta niitä sellaisia hillittömän jyrkkiä mutkia. Eikä niitä ole kyllä motolakkaan mikään mukava tehdä sinne kolohijäkkiä jo silläkin. Tää
tuohon yrittää jättää tuo koivu. Tää on Pirmon maalla, niin pitäis yrittää jättää noita koivuja mahdollisimman paljon kasvamaan. Täällä ei luontaisesti hirveän paljon on noita noita. Se onko UPM:kin yrittää noudattaa noita kaikennäköisiä luonnon monimuotoisuutta, niin juttuja, luonnon monimuotoisuusjuttuja, niin niissä olisi, että tätä koivua pitäisi suosia justiin, että siinä on itse asiassa toinen piekkoivu, mikä voi jättää kasvamaan. Välillä on vaan sellaisia kohteita, että ei sillä ole niitä koivuja, niin on vaan hankala. Kalaa sitten mitä säästelläkään. Tää otettava terillä tästä näin. Ei kyllä taas näkö yhtään, että miten matalalla se on siellä niin, mutta ei ole nyt vissiin kiveä ottanut. No, nyt tuli ainakin matalaa kantoa taas. Ei niitä tullutkaan edes mitään. Mitäs tästä nyt kyllä otetaan? Otetaan tää yksi tästä pois. Sitten siellä näkyykin tuo iso kuusi, niin siinä on nauhajoja. Pitäis lähteä tuonne vasuriin. Se maan rajaa. Joo, no tuollahan näkyykin männyssä sitten. Päästään tekemään noita vähän järeempiä puita tuohon nyt sitten. Vähän pakkia ja tästä nyt yksi ura sitten entinen. Tässä on sen näköinen, että tässä taitaa olla vanha ajo-ura. Ja vähän leventää tätä tältä kohdalta. Lähtee jo monta tukkia tästä puusta. Oi. Tuolta otetaan tuo mänty. Tää ei samaa kasaa enää saa tehtyä. Niin. Jaha, siinä olikin tukko, niin otetaan sitä johon kuitu. Tuo yksi kuusi kuitu nyt vähän melkein eteen, mutta just mahtuu menemään tästä. Tääkin nyt sen näköinen kohta, että tätä pitää vähän leventää. Ja kun viimeksi harvennettu, niin siitä kone on mahtunut ihan hyvin, mutta sitten kun ne on kasvanut nää puut tässä, niin saa kaventumaan tuo väliin. Toisaalta kyllähän nää varmasti on nää koneet, mitä on kasvanut. Että senkin puoleen. Ei se mitään. Otetaan sitä yksi puulajista ja tää kun menee tää harvennus siihen vaiheeseen, että seuraavaksi ketkä kaataa aukoksi, niin ei tässä nyt enää on niin väliä, että paljon tuo uraleveys on.
mukaudut sen verran, että tässä pakki ei tehdä noin samaa kasaa. Uijut, no on siinäkin kyllä. Saa suotta, tein lyhyttä kuitua, mutta en heti huomannut tota mutkaa tossa. Tossa otetaan tuo menty pois ja me kattilta kuustoja. Mutta ottaa tuon männy takana oleva kuusi aina kiinni. Senkin jos saisi tähän samaa kasaa veittyä täältä näin vielä, niin jotain se tulee aika mukavasti. Sillä sen verran muuttaa, että ei tehdä tukkia ainakaan virmuttamalla siitä. Jätettävä tuo nauhapuusi. Tuleeko tästä yhtään mitään? Sitten kun se tuo aktiivikroneen vie välillä, no aika vauhdilla tuon tyvelle tuon puukouran, niin se jumpset kuuluu silloin. Tästä otettava yksi pois ja se yksi on tämä. Tietenkin äsken tuon kuusen, niin mäntykuijuksi se tehdään nyt tää loppumänty siitä sitten sen päälle. Hirmunen kivi tässä, että niinkä tää ajouraan, meneekö tää tästä kiven laajasta tuo? Tulee aika jyrkkä mutka. Ehkä tästä pääsee. Toisaalta tuoltakin pääsis kyllä menemään tästä kouran kohdalta, mutta kokeillaan nyt mennä tästä ensin, jos ei sitten päästä järkevästi, niin mennään sitten siitä. Kääntyyhän tää ihan mukavasti tästä niin. Sitten otetaan tää puu tästä pois. Ehkä olisi voinut jättää kiittää, mutta tähän tulee, tässä pitää vähän kurvitella koneella. Pääsee väistämään nämä puut ja tuon kiven, niin voi olla, että voi tulla ajokoneelle ongelmia, jos se miettää siitä. Siinä etetään tuo kuitukoivu taas siihen niin. Ihan sen takia, että saadaan niitä koivuja tänne väkisin luotua lisää tänne firman harvennukselle. Siitä on se nyt, että tästä tukkia saanutkaan katkaista, kun tuosta vähän pitää. Tuolla näkyy vähän tuota kalliota nyt sitten. Tuolla on mitään takana. Vieläköhän ton toisenkin yleyttä.
suuri hätä se. No, mitä se nyt tolleen sitä viskas? Ja mites tästä? Ehkä siitä tukka eli. Jätetään nämä kaksi tähän kasvamaan. Siinä on tommonen kolohu, mut sekin on sellaisella kohdalla, että saa kyllä jähmyn puolesta. Voitaisiin tehdä kanssa mäntypuitu. Ja sitten otetaan tästä ainakin yksi mänty, jopa kaksikin. Mummon mieli tohtis. Otetaan tää. Noin,
tiukasti, jos ei kohta tehty, ja sitten jatketaan eteenpäin taas. Siitä otetaan kylmästi yksi välipuu pois. Samaa kasaa tehtyä. Esimerkiksi oksat kyllä mennä tuohon mäntötukkien päälle. Tuleekohan tästä nyt kuusi kuitua vai ei? Ei siitä. Siellä näkyy se järvi nyt. Nää joutaa kaikki kuusi kuivut tältä kohdalta. Ottaa. Tää on tuolta päin, tästä ei edes siitä tukkiakaan tulla, niin tuohon tehdään 4 kuitua. Noinikkaasti. Kävikin oikein oivasti sieltä. Mitähän tästä nyt ottais sit seuraavaksi? Tuolla ainakin on nuo kaksi puuta välistä rahaseleviä, mitkä kannattaa ottaa. Kun ei oikein tottunut tämän aktiivikoneen kanssa tekemään, niin kyllä tää vähän tällaista harjoittelua on vielä välillä. Vieläkin näyttää, että tässä on yksi puu liikaa. Joo. Turpahan taas tehtyä tämmönen vähän hiljaisempi video. Minäpä sanon nyt tällä kertaa taas moro, niin palataan taas.